Ja tervetuloa taas tänne Minecraftin ihmeelliseen maailmaan. Täällä on taas Paramies 12 uuden pelailun parissa. Elikkä jo huomasitte edellisestä videosta, että minä tuun pelailun tekoon takaisin. Ja kaikki niin kuulette lehmän mölynä äänessä, että mulla on vähän tankkipukia näiden lehmien kanssa. Ja kuulette tietenkin, että lehmillä on soundit muuttuneet. No, se johtuu tästä. Tuossa 1.4.2. Niin ja oho, kata tietenkin, että minä vaihdun skiniä. Että siipikin näkyy takana. Tämä on sateenkaari hevonen joulupukin asussa. Ja en voi tästä skinistä sanoa mitään muuta, kun tämä on minun itse tekemä skini. Myy! No muu! Vai itsellesi. Lehmillä on aika omituinen ääni. Joo, on ihmeellinen ääni kyllä. Ja huomasit kyllä siitä Terraria videosta, että minä tuun takaisin myös Terraria pelussa, mutta uudella mapilla, myös tässä Minecraftin Let's Playissä. Elikkä tämä on vaan hellurei. No ei se tarkoita sitä, että minä lähtisin pois. Ei, minä kun mä jatkan tätä vielä. Niin on huomatte uuden päivityksen, että tuossa näkyy tuossa... Huomatte nyt tän... FS3 Festi ja siinä näkyy ilmansuunnat. Englanniksi. Mutta eipä sitä kummempi, mutta lähdetäänpä pakkemaan puuta ja noin melymaakarit pois. Opetetaan vähän hillittää itseään. Joo, mä ajattelin tietenkin, että hakkaus ainakin on muuttunut. Ettei ole pelkään napuutusta. Tämä on uusin Minecrafti. Nyt ei ole sattu, tämä onkin teille yllätys päällä ollut, tiedättekö minkään vuoksi. No, mulle sattui tulemaan justiin sellainen pikkunen iloinen päivä, että nyt tehdään Minecraftia. Tiedätkö minkä takia? 1000 videon näyttökerran kunniaksi. Kiitos teille kannattajille ja tilaajille. Olen iloinen, että te jaksatte katsoa ja olla kärsivällisiä. Minä voin tehdä lisääpä näitä videoita, jos te haluatte. Ja ehdottakaa myös, että mistä pelistä. Pelikin ehdotus mullekin käy. Mulle käy ihan kaikki pelit. Paitsi jos ne on hirveän pelottavia pelejä, jotka on näitä scary pelejä, niin minä harkitsen sitä asiaa, mutta lehmä, pidäpä se turpaskiin. Niin, eli kuten FR3, Amnesia, FR2, no niissäkin minä voisin sattumalta tehdä pikku pelailua, jos minä vaan jaksan. Ja tämä on sitten, no, oli millä on paikalla? Oho, oli paikalla. No, vaihdapa Iisille. Minä ymmärtelikin, että miksi on ruokapalkki kuluu niin nopeaa. Tätä löytyy ainakin kiveä. Tämä näyttää todella lupavalta. Ja tuossahan löytyy heti hiiltäkin. Niin ja tässä voi tulla sitten sattumaan pikku jäätymisiä mulla. Koska minä en oo keksinyt mitään puhumisen aihetta vielä. Mutta toivottavasti se ei teitä haittaa. Minä luulen, että ei haittaa. Niin ja tästä tilaajienkin pesialista tulee myös tällainen ilmoite. Tai se voisi ilmoittaa tässä, että mulla sattui mennä nyt rikki 1000 tilaajan näyttökerran, siis 1000 näyttökerran rikki ja 10 tilaajaa. Olen kiitollinen kaikille tilaajille ja videon katsojille. Olen iloinen, jos te katsotte, että teille tulisi enemmän matskua multakin ja tsukalta.
Oho, nyt alkoi vähän nykymään. IP käy vähän pienellä täällä pimeässä. Mutta hakatapa tästä hiiltä. Jatkapa tällaisen ihille löytökunnaksi vähän kahvia tässä kohta. Eikä kohta nyt. Otetaan kahvia. Perfekto. Niin ja kuulitte tuossa äänestä, minä olen vähän nuhaa. Tässä meinaa tulla vähän nuha poika. Kärhällässä. Niin. Mutta tässä hakataan myös hiiltä ja kiveä, jos halutaan väärän hurnaaseja tehdä ja mitä muutakaan perustyökaluja. Mutta meidän pitäisikö vähän hakea tuon raftiteipuri tuolta ylhäältä ja katsoa tähän maisemaan, että mihinkä perustaisi kämpän. Voi hiiva tätä nauhaa. Minä yritän tehdä sitä videota, että jos minulle tulee nuha liian pahaksi, niin sitten sattuvalta ei voi tulla videota tuppeen, mutta nyt tällä hetkellä voi sattuvalta tulla videota, no kuten nytten. Mutta tässä on hyvä maisema ja vähän chunkipukia. Eli tällaisessa pikkuisessa töykkyvissä ja täällä on lisää leheviä. Morma on hyvä hakari. Oho, nyt vähän nykkiisemä. Minäpä katoin nämä asetukset oikein. Joo. Se oli tilojen keräys. Joo, se on oi. Mulla on tämä koneen kanssa vähän ongelmia tämän tankauksen kanssa. Että se ei välissä toimi rapsikas oikein hyvinkään. Mutta osittain se toimii, osittain ei. Minä en voi sille mitään. No sinne meni minun pikkiä. Nyt tuli hirveä piikki. No niin, vähän siellä messissä. Okay. Ja tämä tippumisäänikin on muuttunut, kuten huomasin sitten tosta lehmän. Kun se tippuu, kun minä hakkas vähän sen. Ja tippumisäänikin on muuttunut ja... Jaa, kato, se on koiraruoka. Tein on jostakin pasepaikka ja siihen voisi päättää tämän ensimmäisen episoden. No tämä olikin tällainen pikkuinen besiaali ja nämä soundiko on muuttunut. Niin elikkä tuossapa olisi hyvä talopaikka, kun tuossa kulkee myös lehmiäkin. Elikkä tuohon vaan naputetaan talo. Niin ja on... tuossa sattuu porukat olla korona, elikkä se on kyllä haetta porukia, aina kun tekee videota, niin porukat aina tulee huutaa. Ei mitään videota pysty tekemään rauhassa. Mutta tässäpä on meidän ensimmäinen basis. Minä satun vielä muutaman skineen ja niin sattumanvaraiseksi joksikin toiseksi, mutta minä en tiedä miksi. Mutta tässä oli näin pilkäykäinen talo täksi aikaa. Elikkä tässä olisi taas varmies 12 ja toivotaan hellu rei ja hellät tunteet. Se on... Moikkelisi moikkaa!